Tämähän on ihan niin kuin jollain tavalla täysin uudentapainen tapa suoraan kuudesluokkalaisille sekä myöskin muille opiskelijoille niin tuoda esille erilaisia yritystoimintoja, mitä kaupungissa on tarjolla, ja mahtava malli meidän yhteiskuntaa tuoda lähemmäs niin suoraan jo lapsille ja nuorille tutuksi. Tämä on tehty alueellisin voimin. Tämä on otona tehty juttu. Me ollaan oikeasti tehty yrittäjämäisesti. Meillä oli tietty ohjausryhmä, jossa tätä asiaa kehiteltiin, ja nyt ollaan tässä ja hyvältä näyttää. No mun mielestä tärkeintä on heittäytyä. Että kun heittäytyy ja lähtee testaamaan yhdessä lasten kanssa, että mitä tästä tulee, niin siitä tulee parasta. Minkälainen yritysidea teidän ryhmällä oli? Semmoinen kahvila nimeltä Kahvitaivas. Meidän yritys on ratsastuskoulu. Tässä istutetaan puita ja huolehditaan metsistä. Mitä sä oot erityisesti oppinut tästä kaikesta? No, se yrityksen tekeminen ei ole ihan hirveän helppoa. Se ei ihan yhdessä päivässä onnistu. Niin, siihen menee vähän aikaa. Mikäs on ollut kaikista paras tehtävä tähän mennessä täällä? Varmaan se pelastuslaitoksella. Onko erityisesti joku viesti, joka kuudesluokkalaisille pitäisi tähdentää? No, ehkä se, että kaverista pidetään huolta, että kun leikitään ja harrastetaan ja muuta, niin nyt me osataan ainakin antaa se kylmän kohon hoito tuossa noin hätäensiapuna. Se voisi olla yksi semmoinen. Mitä seuraavalla kerralla tehdään paremmin? Voisi ehkä miettiä vielä niitä työtehtäviä, mitä oppilailla on vähän tarkemmin, että niitä voisi olla ehkä enemmänkin. Varmasti vähän kehitettävää löytyy. Voisi ajatella, että voisiko näitä tehtäviä vielä semmoinen synergia löytyä, eli kun otetaan rahaa lainaa pankista, niin mitä sillä voidaan sitten tehdä tai jotain tämän tyyppistä, mutta se on enemmän sisällön tuottamista sitten. Että varmaan sieltä kehittämisehdotuksiakin löytyy, varmaan digitaalisuutta lisää mukaan ja tämän tyyppistä.